Kallahdenniemen uimarannat. Mä en oikein vieläkään ymmärrä, että miten mä oon kuullut näistä rannoista ja tästä paikasta vasta nyt. Miettii, että mä oon kuitenkin vuosia jo, muutaman vuoden ainakin käynyt Aurinkolahdella ja se on kivenheiton matkan päässä Kallahdesta, voisi sanoa. Niin, kyllä tää... Mä löysin yhden kuvan edellisenä iltana ja sitten mä päätin, että nyt me lähdetään tutkimaan tää paikka. Me ollaan taas saavuttu Vuosaareen. Musta tuntuu, että Vuosaari on se kesän 2022 meidän perheen juttu. Nyt on eri rantakohde kylläkin. Kallahden uimaranta. Ja mä löysin tän tuolta. No, googlesin. Ja mä voin kertoa, että nyt kun mä oon tässä googletellut näitä rantakohteita Suomessa, niin ei tarvii juuri kyllä lähteä ulkomaille. Mulla on jo lista, että mitä kaikkea mä haluaisin päästä tekemään Suomessa. Mutta nyt me etitään meille rantapaikka. Ja sit katsotaan, mitä tehdään. Molemmat rannat teki koko meidän perheeseen, tai muhun ja lapsiin, suuren vaikutuksen. Ja ihan rupesin miettimään, että harmi, että mä en löytänyt tätä rantapaikkaa jo silloin, kun lapset oli pieniä, koska tuo ensimmäinen ranta on kyllä super hyvä, jos on pieniä lapsia perheessä. Että uimaan siellä ei ihan heti pääse kyllä, että siellä on aika pitkälle kahlattava. A million people in the crowd, but I only see your face in all the lights. And as the bass keep pounding on me, baby, I really wanna make you mine. Mitä? Onko sinä siellä kiipeytelineessä? Okei. Mahtavan rannan lisäksi täältä löytyy myös pieni leikkialue. Ja kioski, mikä on aina välillä auki säävarauksella. Ja sitten on vessat ja pukkarit. Tämä on kyllä tosi makea paikka ja pienten lasten kanssa hyvä, koska toi ei mes äkkisyväksi heti. Joutuu kahlaa aika pitkään. Se toinen rantsu olikin sitten ihan semmoista uimaan sopivan syvään. Mielestäni kokonaisuutena
tää on ideaali paikka leikkipuistoineen ja kaikkineen niin lapsiperheille. Et kannattaa suunnata ehdottomasti, että tää on kyllä semmoinen Helsingin helmi, mikä on hyvä, että löydettiin nyt, vieläkö on kesää jäljellä. Ja sehän ei jää pelkkään siihen rantaan, vaan siellähän on ihanat metsäpolut. Et ne onkin, jos et ole vesi-ihmisiä, niin ne metsäpolut on vähintäänkin yhtä inspiroivat ja ihanat. Mutta ottakaa kaikki irti, lähtekää rohkeasti seikkailemaan, niin löydätte mitä ihanempia ja mahtavia juttuja, mitä ei välttämättä tietäisikään, että Suomesta voi löytyä. Kiitos kun katsoit tämän videon. Me nähdään ensi viikolla uuden videon parissa. Moikka!